No niin, tällä videolla ruvetaan sitten muotoilemaan tätä liimapuulevyä sillä tavalla, että saadaan siitä aikaiseksi longboardin dekki. Ja muotoilua varten tarvitaan tietysti jonkunnäköinen saha. Meillä on tässä tämmöinen heiluripistosaha. Voi käyttää myös vannesahaa tai jopa käsisahaa, jos viitseliäisyyttä riittää. Ja sitten jos käytetään koneita, niin sitten kuulosuojaimet, silmäsuojat on oltava. Ja höyläminen meillä tapahtuu nyt käsihöylillä johtuen tästä korona-aiheuttamasta koulutilojen sulkemisesta. Mutta voi tietysti käyttää myös sitten oikoja tasohöylää. Niillä on huomattavasti helpompaa ja nopeampaa tämä työvaihe suorittaa, mutta onnistuu käsinkin ihan hyvin. Ja sitten tietysti viimeistelyä varten epäkäsko hiomakone tai käsihiomapaperia. Molemmat oikein hyviä vaihtoehtoja. Ja mittaamista, pintojen suoruuden tarkastamista varten on hyvä ottaa suora kulma. Vähän tommonen isompi suora kulma mielellään ja sitten lyijykynä. Ja tietysti tiedetään, että mitä ollaan muotoilemassa, niin se aiemmin tehty mallinen on hyvä olla sitten myös tässä vaiheessa mukana. Katsotaan seuraavaksi vähän tuota höyläämistä. Ihan ensimmäisenä kiinnitetään kappale tänne höylätenkkiin ja muistetaan katsoa, että nämä hakaset on selkeästi tämän höylättävän pinnan alapuolella. Ja sen jälkeen pitäisi katsoa nyt, että kuinka suora tämä levy tässä vaiheessa on. Sitä varten voi käyttää esimerkiksi höylän tätä kulmaa tai sitten suorakulmaa tai esimerkiksi teräsviivainta. Ja laitetaan tämä höylä tuohon kappaleen päälle ja katsotaan täältä välistä, että paistaako sieltä valoa läpi, koska nyt meidän pitäisi lähteä höyläämään ensimmäisenä niitä kohtia, jotka on kaikkein korkeimmalla. Että ei lähdetä tältä matalimmalta kohdalta höyläämään, vaan sieltä korkeammalta, jotta saadaan tästä levystä suora. Sen jälkeen kun on selvitetty, mistä höylätään, niin tietysti ensin säädetään höylä. Jos et muista, kuinka se tapahtuu, niin katso tuosta alta tuo riman tekemisvideo. Ja tietysti höyläysote, molemmin käsin höylästä kiinni, tukeva leveähkö haara-asento. Voi vähän nojata myös tuonne höyläpenkkiin. Ja sitten niistä korkeimmista kohdista lähdetään vetämään pitkiä lastuja mielellään koko puun matkalta. Asioita tässä on tietenkin se, että kun höylätään, niin nostetaan höylä aina täältä höyläyksen lopusta tänne alkuun. Ei vedetä sitä takaisin, koska se tylsyttää tämän terän hyvin nopeasti. Ja kuten ehkä huomasitte, niin tässä alussa sieltä ei kovin nopeasti lähde tuota lastoa tulemaan, mutta mitä syvemmälle tuo höyläys etenee, sitä pidempiä lastuja saadaan aikaiseksi. Sen jälkeen kun pinta alkaa olla suora, sitä voi lähteä myös höyläämään sitten tällä tavalla pikkusen viistosti, eli diagonaalisesti. Ja sen tarkoitus on nyt se, että saadaan pidettyä tämä levy mahdollisimman suorana myös tässä sivusuunnassa. Jos höylätään pelkästään pitkittäin päin, niin tämä pinta muodostuu tällä tavalla pikkusen aaltomaiseksi. Mutta vaihtamalla höyläyssuuntaa saadaan pinta pysymään kohtuullisen suorana. Pinta on ruvennut tässä tasoittumaan, niin kannattaa tuota höylää säätää todennäköisesti pikkusen pienemmälle, etenkin jos se rupeaa vähän tökkimään. Eli rullasta vaan terää sinne enemmän höylän rungon sisään. Helpottuu höyläminen merkittävästi. Sen jälkeen kun on saatu tämä pinta molemmilta puolilta höylättyä melko lailla tasaiseksi, niin tietysti sen voi sitten sen jälkeen hioa. Ja hiomista kannattaa aina miettiä, että mieluummin ottaa tällä höylällä pois, kun sitten taas hiomalla
höylästä jää paljon vähemmän pölyä leijumaan esimerkiksi ilmaan. Ja tuota, sen jälkeen kun tämä on hiottu, päästään sitten sahaamaan. Hionnassa tärkeää on tietysti katsoa, että varmasti purunpoisto toimii ja sen lisäksi tietysti kuulosuojaimet ja silmäsuojat. Sen jälkeen voidaan ruveta hiomaan. Noin, nyt se on saatu hiottua. Seuraavaksi sitten piirretään tällä mallinteen avulla tuo ääriviiva tuolle dekille, joka sitten sahataan irti. Meillähän tuossa höyläysvaiheessa kävi semmoinen pieni aksidenssi, että tuo levy pääsi tippumaan lattialle ja siellä oli näköjään yksi tämmöinen vähän heikompi liimasauma ja sen takia tältä levyn kyljestä lähti tämmöinen kahden riman levyinen palikka pois. Ja sen takia tämä on nyt hyvin hilkulla, että mahtuuko tämä meidän mallinne tähän levyn päälle, mutta se näyttäisi siltä, että millilleen menee tuohon paikalleen. Mutta ihan keskelle se nyt ei enää satu sitten näiden koivurimojen kanssa. Mutta sille nyt ei voi tässä kohtaa oikeastaan mitään, että siitä tulee semmoinen käsityön jälki. Asemoidaan tämä mallinne tähän nyt sitten paikalleen sillä tavalla, että siinä mahtuu nyt olemaan. Ja tietysti jos siellä on jotain tuollaisia skraiduja, mitä voi jättää pois, että joku rima on esimerkiksi ollut paljon ohuempi kuin muut, ne kannattaa yrittää jättää ulkopuolelle, jos on mahdollista. Sen jälkeen lyikkärillä piirretään tuosta ääriviivat. Just on. No. Ja sen jälkeen sitten sahataan tuolla helluripistosahalla irti tämä palikka. Ennen sahaamista tietysti muistetaan kiinnittää kappale huolellisesti ja sen lisäksi tietysti sitten vielä varustautua suojavarusteilla, eli taas kerran suojalasit ja kuulosuojaimet. Noin. Nyt kun on saatu sahattua tämä dekki irti tuosta liimapuulevyystä, niin höylätään sitten vielä nämä sivut täältä sillä tavalla, että niistä tulee ensinnäkin tasaiset noista kaarista ja sitten tehdään siihen pieni pyöristys. Kannattaa käyttää tässä kohtaa nyt kavaa höylää tai mahdollisimman pientä muuta höylää. Pyöristys on tuohon höylätty muotoon ja sitten se kannattaa vielä hioa. Tässä kohtaa hieman sieni on erinomainen työkalu, koska se muotoutuu tämän reunan mukaan. Nyt kun on saatu muotoiltua tämä dekki, niin sen jälkeen siihen tietysti porataan vielä nuo trukkien vaatimat kiinnityspulttien reijät. Ja sitä varten niin mallinteesta luntataan täältä keskiviiva, niin mallinne tuohon dekin päälle mahdollisimman tarkasti. Ja sitten pienet merkit tuonne keskiviivan kohdalle. Ja sitten tietysti vedetään siitä muiden merkkien mukaisesti hentoviiva tuohon keskelle dekkiä, että se on helppo siitä pyyhkiä sitten vaikka pyyhekumilla pois. Kyllä, sinne se jäi, on todellakin hento. Sitten sen jälkeen mitoitetaan oikealle paikalle. Ja nyt tuolta luntattiin toisesta samanlaisesta dekistä, että mikähän tuo etummaisten ruuvireikien etäisyys täältä nosepäästä on. Se on 95 milliä ja sitten meillä on tuolla
tämmöinen lakku tehty, mikä vastaa suurin piirtein tai aika tarkastikin sitä trukin kiinnityslevyä. Ja sitten sinne on tehty tämmöiset ihan pienet reijät, mistä pystytään sitten piikillä painamaan jäljet tuonne puuhun. Ja laitetaan tuon keskiviivan mukaisesti tuo ja sitten nuo ruuvin reijät tuosta oikealle kohdalle. Ja nyt oleellista tietysti on se, että tämä on tasaan suorassa, koska jos se ei ole suorassa, niin sitten myöskään trukit ei ole suorassa. Ja se vaikuttaa sitten kyllä jo vähän siihen laudan ohjaustuntumaan. Ja painetaan tuolla piikinkärillä sinne tuommoiset ihan hyvät kolot, niin poranterä hakee sitten helposti ne paikat. Ja toistetaan samaa tuolla toisessa päässä eli teilissä, ja siellä se on 135 milliä tuo etäisyys. Noin. Oikea poranterän koko tähän on yleensä 5 millin terä. Ja me käytetään tässä nyt akkuporakonetta, mutta pylväsporakoneella nuo reijät saisi huomattavasti suorempaan paljon helpommin. Ja laitetaan tuo terä kiinni tuonne koneeseen. Ja sen jälkeen kun ruvetaan sitten poraamaan, niin katsotaan, ettei vahingossa porata höyläpenkkiä. Laitetaan sinne riittävän paksu suoja-alusta alle. Tai sitten porataan jossain tällä höyläpenkin ulkopuolella sillä tavalla, että kun terä tulee tuolta läpi, niin se menee sitten vaan ilmaan. Tuo suojan käyttäminen höyläpenkin päällä on parempi vaihtoehto, silloin tuo terä ei revi tuolla alapinnassa niin paljon tuota puuta. Viimeistään tässä vaiheessa kannattaa nyt päättää, että kumpiko puoli on sitten se varsinainen niin kuin laudon tai dekin alapinta ja kumpiko yläpinta. Yläpinnalle kannattaa jättää nyt kaikki oksan kohdat ja muut rumaat jäljet, koska siihen tulee grippiteippi, joka peittää ne. Ja sen jälkeen kun on päätetty, että mille puolelle tuo grippiteippi liimataan, niin senkataan vielä nämä senkkausteräällä nämä pultin reijät sillä tavalla, että tuo kanta jää nätisti tuonne puun pinnan alapuolelle. Noin, nyt on senkkaukset tehty ja seuraavaksi sitten voidaan ruveta pinta käsittelemään tätä. Sitä tehdään seuraavalla videolla, mutta kannattaa huomioida nyt se, että tuossa seuraavalla videolla on eri dekki käsittelyssä, ei siis tämä, eli älkää hämätykö siitä, mutta tekniikat on täysin samoja. Ja ei muuta kuin lakkaa pintaa.